kaavan meren tuolla puolen, jossakin on maa. Missä onnen kaukorantaa, lainen liplattaa. Missä kukat kauneimmat luo aina loistettaan. Siellä huolet huomisen voi jäädä unholaan. Oi jospa kerran sinne satumaahan käydä vois, niin sieltä koskaan lähtisi en linnun lailla pois. Mä oon siivetönnä, en voi lentää, tonki olen maan. Vain aatoksin mi kauas entä sinne käydä saan. Mä olen muistavina niin, että mä oon tää joskus kesällä mökillä kuullut. No joo. Jostakin levyltä. Joo, tai sun laulamana. Siitä on aikaa, pari vuotta ainakin. Oh, no niin, niin. Eihän sitä mökkiäkään hetkeen ollut. Ei joo. Ai niin tuolla. Mökillä joo. Niin omalla mökillä. Joo. Ei teidän mökillä. Ei. Lennä laulu sinne, missä siitä satumaa. Sinne, missä mua oma armoin odottaa. Lennä laulu sinne lailla linnun liitäväin. Kerro, että aatoksissain on vain yksin hän. Oi jospa kerran sinne satumaahan käydä vois, niin sieltä koskaan lähtisi en linnun lailla pois. Vaan siivetönnä en voi lentää, vanki olen maan. Vain aatoksin mi kauas entä sinne käydä saan. Osaat se tangoa tanssia? Totta kai. Totta kai. No? Yes. Kysymys. Noniin. Laulun nimi on Satumaa. Oliko sulla pienenä poikana jotain unelmia? Mikä oli sun unelma-ammatti? No en minä tiedä. Se oli tietysti, kun minä olin ensin tuolla sähköliikkeellä juoksupoikana ihan pienenä poikana, 15-vuotiaana. Mm. Sitten tuli siihen, kun sai sitä varmuutta siinä, niin sitten ne pyytivät sitten varastomieheksi minut. Ja minä olin siinä pari vuotta sitten ja kaikki nippelit sun muut rupesin tuntemaan. Niin sitten isä minulle sanoi, että tulet vaan auton apumieheksi, että hän saman palkan maksaa kuin sieltäkin saa. Mikä se unelma tai toiveammatti on? Jaa, sitä nyt en kyllä osaa sanoa, mikä se mahtaisi olla, kun sitä on kaikenlaista kokenut jo tähän ikään mennessä. Mutta kyllä, minä olen, joka työpaasta minä olen tykännyt. Mitä niin, sä oot ollut tyytyväinen aina. Tyytyväinen on ollut ja ruisleipää joka päivä on saanut syödä siitä sitten. Muistaaksä, oliko sulla muita haaveita pienenä? Mä tiedän, sä halusit haitarin. No se oli, että jos minä olisin 10-vuotiaana saanut sen haitarin, niin eihän tämä tiedä, minkälainen pelimanni minusta olisi tullut sitten. Mutta sain sitten, kun omalla rahalla ostin sen huuliharpun ja minusta se sointu oli niin hieno, tai mikä se nyt onkaan sitten, sointu. Niin. Niin tosiaan, kun minä soitin ja minä olevina niin hyvin osasin sitä soittaa ja jopa rytmi, kun se kielellä sitten tehdään se rytmi sille. Ja minä laulelin sitä ja en tiedä, ei kukaan kyllä kuunnellut, että ihan sitä vaan itteni iloksi minä sitä tein. Ja no sulla on niin hyvä asenne, että sä et haaveile semmosista asioista, joita sä et saa, vaan sä oot tyytyväinen siihen, mitä sulla on. Näin on, joo. Kyllä sitä ei siinä mitään niitä nyt rupee. Noita linnuja, mitä se onkaan? No niitä pilvilinnoja. Ah.
etukäteen, että sitten se, että tulee mitä tulee ja ihan minä olen tyytyväinen tähän elämään, ei siinä mitään. Tietysti kun vaimo sitten nukkui pois, niin kyllähän tämä tässä nyt on mennyt siitä huolimatta ihan yksinkin. Siivoukset itse teen ja kaikki niin kuin on, kesällä on nurmikon leikkuut, se on minun tehtävänä ja talvella oli lumihommat sitten. Ja olet ihan tyytyväinen kaikkiin. Ihan tyytyväinen, ihan kaikkiin. Etkö haaveile mistään paremmasta? En minä en enää pitää tyytyväisyyttä sen paremmaksi. Tämä on ihan minulle sopiva ja sillä siisti.